auttaisiko kävely? Jos vain kävelisi loputtomasti, niin askelten rytmi ja uupumus vapauttaisi paineen. Laittaisi silmät kiinni ja keskittyisi. Valtaisi ulos ja rauhoittuisi. Ei toimi. Entä askelten rytmi? Vasen, oikea, vasen, oikea, vasen. Hän ajattelee, että jos saisi kasvoilleen vähän väriä, niin ainakin näyttäisi terveemmältä. Voihan hyvä olo tulla ulkoa päin sisälle, eikö? Hänen aikansa valuu. Olen itse asiassa varma, että hänen aikansa on erilaista kuin muiden aika. Muiden tunti on hänelle vain sekuntia toisinpäin. Mutta suurimmat vaikeudet johtuvat siitä valtavasta näkymättömästä esteestä, joka on hänen ja tekemisen välillä. Minua usein oudoksuttaa, minkälaisin perustein ja motiivein ihmiset ylipäätään toimittelevat asioitaan. Hän ei tee mitään hätiköiden. Hänen sisäinen vakaumuksensa neuvoo häntä usein vain odottamaan, harkitsemaan tarkkaan, odottamaan oikeaa ajoitusta. Hänen on pohdittava ensin kaikkea, on pohdittava itseään ja odotettava oikeaa hetkeä. Siitähän tässä kaikessa on oikeastaan kyse. Jalat alkoivat kuljettaa häntä, mutta katse ei tarkennu mihinkään, vaan pikemminkin lasittuu. Silmät kyyneltyvät. Ei siksi, että hän olisi liikuttunut, vaan koska ei vain jaksa räpytellä silmiään. Visuaalisten yksityiskohtien katoaminen tuntuu hänestä hyvältä. Vastaan tulee hahmoja, joiden piirteet litistyvät näkökentässä kaksiulotteisiksi valojen ja varjojen kentiksi. Äänet korvissa voimistuvat ja alkavat kuplien sekoittua toisiinsa, siten ettei enää pysty erottamaan metelin alkuperäisiä osia. Huutamalla paine hellittää vähän. Ihastumisvaiheessa verihiutaleista vapautuva serotoniinin määrä aivoissa lisääntyy, mikä johtaa tunnepohjaiseen oppimiseen vaikuttavan aivojen mantelitumakkeen toiminnan heikentymiseen. Miksiköhän ahdistus tuntuu aina rinnassa? Jos se tuntuisi eri päivinä eri paikoissa, niin sitä olisi helpompi kestää. Kyllä sitä kestäisi useammankin päivän jotain jalka-ahdistusta, jos vaikka polvi tai isovarvas oireilisi ja paineilisi. Sitten se siirtyisi takapuoleen tai käteen. Mutta rinnassa tuntuva jatkuva paine tappaa ihmisen. Hän ei ollut varma, kauanko oli siinä ollut. Tai milloin kuplinta oli muuttunut monotoniseksi tuuttaukseksi, mutta huomasi, ettei enää juossut, vaan seisoi paikallaan. Ympärillä kulkee kuitenkin yhä ihmisiä, jotka kiertävät hänet täpärästi aina jommalta kummalta puolelta. Kirjavia vaatteita livahtaa vieritse ilman, että ehtii rekisteröidä värejä tai niiden määrää. Hän hengittää koittain saada jostain ohikiitävästä hetkestä otteen, tuoksun tai hajun kautta. Nämä tuoksut tunkevat pehmeinä ja pistävinä, nahan, tupakan ja satojen eri parfyymien tuoksuna.
Dopamiinin myötä surun ja masennustilan sytyttämä prefrontaalinen aivokuori oikealta sammuu ja häntätumake ja aivokuorukka syttyvät. Opioidit, jotka liitetään yleensä riemun tunteisiin, puolestaan vahvistavat dopamiinin mielihyvävaikutuksia. Rakkaus on riemua. Tämä oli jo toinen. Hän janosi kuulla lisää. Laput tuntuivat siltä, kuin ne olisi kirjoitettu hänelle jatkeeksi omille ajatuksilleen. Hän virittää aistinsa äärimmilleen ja pohtii asian kaikista näkökulmista ja sitten vain asettuu odottamaan otollista hetkeä. Ja kun se tulee, hän tietää miten toimia. Koko universumi on silloin hänen takanaan. Mutta vuosia hän joutuu välillä odottamaan. Näiden äärimmille viritettyjen totuuden hetkien välille mahtuu lukemattomia kysymyksiä. Minusta, sinusta, maailmasta, jumalasta, linnuista, himosta, rakkaudesta, ihmeistä ja siitä, miten monta kertaa on tuijotettava samaa kohtaa ennen kuin näkee sen. Hän tuntee, miten aistit hiljalleen alkavat jäsentyä. Hän kokee jotakin puhdasta, jotakin sellaista rakkautta, mikä ei vaadi tai ole velkaa kenellekään. Sellaista, jonka haluaa jakaa ja jonka syleilyyn voisi turvassa nukahtaa. Oli sattumaa, että hän oli valinnut juuri violetin kukan, jonka halusi antaa seuraavalle kohtaamalleen ihmiselle. Violetti on voimaantumisen väri ja edustaa uusiutumista. Hei, anteeksi. Onko sulla tässä kaikki ihan hyvin? On. Tosi hyvin. Joo, sä oot tässä vaan nyt ihmisten tiellä, eli mä pyytäisin sua poistumaan. Aina kun hän ahdistuu, hän ajattelee piimää. Se on hänen turvansa. Sen olemus on syvä ja pehmeä. Tuntuu rauhoittavalta ajatella paksua painavaa piimää valumassa selkärankaa myöden. Samalla kun sen happaman raikas tuoksu hillitsee mieltä, niin viileä mutta lempeä koostumus pyyhkii tahroja valkealle pinnalleen ja valuu alas viemäriin. Kauan pystynyt välttämään kaiken kosketuksen, ja nyt joku täysin tuntematon ihminen pääsi rikkomaan tuon tarkkaan rakennetun panssarin. Kaikki oli lähtenyt jostakin aivan pienestä ja pikkuhiljaa. Tämä puolustusmekanismi oli luotu vain suojeluksi itselle, ettei tulisi torjutuksi, hylätyksi ja petetyksi arvottoman ja hävettävän olemuksensa takia. Mutta nykyisin se oli jo elintärkeää niin kuin keuhkot tai sydän. Ei hän enää tiedä, mitä suojelee tai puolustaa. Pysäytetään tasaisesti nopeudesta 5,55 metriä sekunnissa ajassa 0,085 sekuntia, niin konepeltiä menee ruttuun 236 millimetriä. Onneksi emme ole autoja. Iho ja sen kerrokset. Pintakudos, orvaskesi, verinahka ja ihonalaiskudos, jotka ovat yhteensä 1-5 millimetriä paksua, pelasti meidät juuri katastrofaaliselta ruttaantumiselta. Kiitos iho! Ihminen ja iho kaipaa nesteytystä 2-5 litraa päivässä ja täten kehostaan 40-70% nestettä. Minun ihollani on nestevaje, baari ja yksi tavallinen. Sinilevä, eli syanobakteeri, eli syanobakteeria on yhteyttävä prokaryooti. Syanobakteerit ovat gram-negatiivisia bakteereja. Niillä ei ole flagelloja, mutta ne pystyvät liikkumaan toistaiseksi tuntemattomalla mekanismilla. Sinilevä ei ole oikeasti levä, eikä oikeasti edes sininen ennen kuin vasta kuoltuaan. Minä en muutu siniseksi. Hietaranta, tempus fugit, aika pakenee. Hän tajuaa, että se on hän. Se nainen. Hän tietää, mitä tehdä. Kerrankin. Vihdoinkin hän tiesi. Hänen pitää löytää ja kertoa hänelle. Hän juoksisi niin pitkään, kunnes löytäisi. Nyt hän saisi vastauksia. Kunpa nyt kaikki asiat menisivät paikoilleen. Silloin hänkin menisi paikoilleen. Eikö niin? Hän otti tupla-annoksen ja tunsi, miten syke alkoi tasaantua. Hän tajuaa, miten naurettava ja kuinka säälittävä ja toivottomassa tilanteessa hän on.
Lääkkeen vaikutus tuntuu häviävän silmän räpäyksessä ja sydän jättää pari lyöntiä väliin kaiken aikaa. Hän vihaa noita myötätuntoisia, läpitunkevia katseita, joita saa ohikulkijoilta osakseen. Häntä pelottaa, mutta ei halua aiheuttaa asiasta mitään turhanpäiväistä kohtausta. Vessistä poistuessaan ja peitellen tärinäänsä hän päätti, että seisoisi siinä. Hänellä olisi vielä tunti työvuoroa jäljellä. Kun työvuoro vihdoin päättyy, hän tuntee olonsa turvattomaksi. Päivä on ollut kummallinen ja kamala. Näin ei saisi käydä enää koskaan. Ei koskaan. Hän oli lopen uupunut pelkäämään. Tänään oli otollinen hetki hänen ja Sinilevän välillä. Hän on aina tiennyt, että sitä on, mutta tänä päivänä se ilahdutti häntä. Näin minä perustelen näkymättömän esteen ihmisen ja tekemisen välillä. Syystä tai toisesta hänen on usein odotettava, että näkymä asioiden ja itsensä välillä kirkastuu ja taas tietää, kuinka toimia. Hän kävelee töistä kotiin päin ja ajattelee, että tätähän normaalitkin ihmiset tekevät. Hekin ovat arkoja ja se tuottaa omaa hyvää oloaan. Kun hän näkee hänet jälleen, hän tietää, että asioiden täytyy muuttua. Koskaan enää ei tulisi toista tällaista päivää. Yhden violetin kukan. Hän antaisi takaisin 10. Hän päättää, että ei pelkäisi, vaan voisi olla rohkea. Hän tiesi, että nyt on sen aika, nyt tai ei koskaan. Hän ei ollut koskaan tuntenut olevansa niin täynnä energiaa ja hyvää oloa. Eikä hän tiennyt mistä tai miksi hän kiitti, mutta sillä ei ollut merkitystä. He olivat molemmat ehjiä ja onnellisia. Se riitti. Päivä, se oli niin kuin kaikki muut. Aurinko nousee ja myöhemmin rantaan harmaantuu. Sitä tänään en. Kierrän torit ja rannat, uut kannot, baarit ja vieraat sannat, kuka kasvatti tuonkin puun? Miksi hymyyn taipuu heidän suut? Missä on kaikki minunlaiset, erilaiset, omanlaiset, minulle täydelliset? Itse en ehdi nyt. Rantaan lähti hän, luuli jotain löytävän. Löysi kysymyksen, mistä saapui tuo. Ja kuka kaiken luo, häntä hymyilyttää. Hän tuijottaa. Kauneus voi rikkoontua. Häntä itkettää. Missä on kaikki minunlaiset, erilaiset, omanlaiset, minulle täydelliset? Nyt aion hengittää. En jaksa enää pidättää.